Toimitusjohtajana, niin mitkä on sun johtajuutesi peruspilareita? Ehkä kaikkein tärkein on se, että mun mielestä johtajan tehtävä on luoda yritykseen avoin ilmapiiri, jossa ihmisillä on halu sanoa rehellisesti, mitä ne ajattelee. Koska vaan semmoinen organisaatio, jossa ihmiset sanoo, mitä ne ajattelee, kykenee tunnistamaan erilaiset heikot signaalit, että ollaanko menossa oikeaan suuntaan tai väärään suuntaan. Jos on liikaa semmoisia pyhiä totuuksia, joita ikään kuin ei saa kyseenalaistaa, niin silloin mun mielestä on vaaran merkit ilmassa. Mikä tämmöinen voisi olla, tämmöinen, jota ei voi kyseenalaistaa? Hyvin usein, erityisesti jos on pitkään ollut sama johto yrityksessä, niin heille syntyy erilaisia uskomuksia. Ihan lähtien siitä, että mikä teknologia toimii, mikä ei toimi, mikä jakelukanava toimii, ketkä asiakkaat on hyviä, ketkä on huonoja, mutta tosiasia on se, että maailma muuttuu ja jos ei näitä uskalleta kyseenalaista ja jos johto ei ota vastaan palautetta esimerkiksi myyjiltä, huoltoihmisiltä, keneltä tahansa, jotka oikeasti siellä kentällä tietää ja kuulee, mitä tapahtuu, niin jossain vaiheessa johto huomaa, että aika on ajanut heidän ohi. Voitko nimetä tämmöisiä jotakin tiettyjä oivalluksen tai oivalluksen hetkiä tai sellaisia tilanteita, jotka on niin kuin merkittävästi vaikuttanut siihen, minkälainen johtaja sä oot nyt? Mä menisin oikeastaan aika kauas taaksepäin ajassa. Mun ensimmäinen työpaikka valmistumisen jälkeen oli suomalais-amerikkalaisessa ohjelmistoyrityksessä New Jerseyssä. Mulla oli siellä kertakaikkiaan fantastinen esimies, joka on varmaan vaikuttanut muuhun ehkä jopa eniten johtajana. Ja se asia, minkä mä häneltä opin, joka pätee erityisesti myyntityöhön, mutta johtajuuteen laajemmiltikin, on se, että kun asiakkaan kanssa kommunikoi myydessä tai vaikkapa kenen tahansa muun kanssa kommunikoi, niin ei riitä, että ymmärtää, mitä kuulee, että asiakas kysyy jonkun kysymyksen esimerkiksi tuotteesta, että mikä on sen ja sen tekninen ominaisuus. Ei riitä, että reagoi siihen ja vastaa siihen kysymykseen, vaan pitää ymmärtää, minkä takia se kysymys on esitetty, ymmärtää se impulssi siellä kysymyksen takana ja reagoida siihen, koska siellä on aina joku syy taustalla ja se syy pitää selvittää. Toi on aika kiintoisaa, koska useinhan me suomalaiset ainakin ollaan sillä tavalla aika niin kuin punctual, että jos kysyy jotakin, niin se on sitten se, eikä muuta. Se on just näin. Siis me myydään nostureita ja meidän asiakas kysyy, että montako metriä minuutissa esimerkiksi teidän nosturin moottori vääntää sitä telaa, joka nostaa kuormaa, niin ei se riitä, että se myyjä vastaa siihen kysymykseen, että se on esimerkiksi 6 metriä minuutissa ja sen jälkeen on tyytyväinen, vaan pitää ymmärtää, että minkä takia tämä asia on tärkeä. Tämä liittyy nyt ihan suoraan tämmöisiin henkilökohtaisiin ominaisuuksiin. Missä vaiheessa itse tajusit olevasi johtajatyyppi tai johtaja? En mä pysty tuon täsmällisesti vastaamaan, mutta kyllä jotenkin, kun mä rupesin miettimään niin kuin ihan lapsuuteen saakka, niin kyllä jotenkin ihmeellisesti se oli jo, että siellä niin kuin lapsuuden peleissä ja leikeissä, niin kyllä se jostain syystä aika usein mä huomasin, että mä olin se, joka päätti, mitä leikittiin. Ja sitten koulussa ja opiskeluaikana, niin jotenkin se vaan meni niin, että ryhmätöissä ja muissa, niin kyllä mä huomasin, että jotenkin ei se ollut mitenkään siis tietoisesti, en mä hakeutunut siihen, mutta kyllä mä useimmissa tilanteissa sitten huomasin, että kyllä mä sitten siinä ryhmässä kuitenkin ajauduin siihen tilanteeseen, että mä yleensä sitä suuntaa siinä osa. Tässä nämä on nimenomaan value-based leadership-alumnien laatimia kysymyksiä ja keskusteluteemoja, joten sitä taustaa vasten, niin miten oppii hyväksi johtajaksi? Eihän siihen opi muuta kuin johtamalla. Se on tietysti helppo sanoa, mutta sit sen lisäksi niin pitäisi päästä sellaisiin ympäristöihin, joissa saisi palautetta ja sitten pitää. Koska se on, siis johtajana on usein hirvittävän yksin ja on vaikeaa saada rehellistä palautetta. Ehkä johtaja, nimenomaan sen ykkösjohtajan asema organisaatiossa on ehkä kaikkein yksinäisin ja siinä on kaikkein vaikeinta saada palautetta. Et sen takia siis mun neuvo oikeastaan kaikille, jotka haluaa kehittyä esimiehenä johtajana, on, että
että hakekaa aktiivisesti palautetta ja yrittäkää käsitellä sitä palautetta, koska erityisesti, siis mä sanon sen itsestänikin, että siis vaikeampia asioita, mitä on negatiivisen palautteen käsitteleminen, mutta siihen on vaan niin kuin uskallettava hypätä ja sitä on pyydettävä ja aktiivisesti haettava, koska kaikilla, ihan kaikilla on kehittämisalueita vaikka kuinka paljon. Eli mennä pois siltä, muodikkaasti sanotaan, pois omalta mukavuusalueelta. Omat mukavuusalueet on pakko mennä pois, koska ainoastaan sillä tavalla oppii. Tässä on tämmöinen kysymys, kun miten itsensä ja omat arvonsa tunteva johtaja pystyy muita paremmin johtamaan tiimien itseään ja organisaatiotaan? Kyllä mä menisin takaisin siihen, että on uskallettava hakea palautetta, uskallettava luoda semmoinen ilmapiiri, jossa haluaa kyseenalaistettavan sen, mitä itse sanoo. Mä itse pyrin niin kuin kaikissa tilanteissa organisaation sisällä sanomaan, että jos joku on sitä mieltä, että mä oon tekemässä huonoa päätöstä, niin mä haluan, että siitä kerrotaan mulle etukäteen, että hei, että mä oon tosta eri mieltä. Sitten jos mä kuitenkin teen sen päätöksen, niin sitten se on tietysti mun asiani ja se on mun vastuulla. Mutta niin kuin pahin asia, mitä voi tehdä, on, että sitten joku jälkikäteen sanoo selän takana, että niin, että itse asiassa kyllä mä tiesin, että ei toi homma toimi, mutta en mä nyt viittinyt sanoa mitään. No entäs mikä on väärin ymmärretyin asia johtajuudessa ja johtajan toimimisessa? Kyllä se on varmaan se, että se on käskyttämistä. Kyllä kuitenkin siis johtajan tärkein tehtävä, paitsi tämän avoimen ilmapiirin luominen, mistä mä jo aikaisemmin puhuin, niin on määrittää organisaatiolle joku visio, tavoite ja suunta. Mutta kun se on tehty, niin kyllä sitten sen jälkeen tärkeintä on löytää oikeat ihmiset oikeille paikoille ja antaa heille riittävä toimintavapaus. Tätä mennessäkin just kysyä, että mikä se delegoinnin merkitys on? Riippuu, siis jokainen yritys on erilainen, että tässä pitää nyt olla varovainen, ettei yleistä liikaa, mutta ei, delegointi ei voi olla sitä, että erityisesti jos on senioriasemassa olevia alaisia, että heille kertoo yksityiskohtaisesti, että miten heidän halutaan toimia. Kyllä se on enemmänkin suunnan näyttämistä. Jos pitää huolta siitä, että on oikeat ihmiset oikeassa paikassa, niin kyllä se vaan on kummasti niin, että sitten niitä tuloksia rupeaa tulemaan. Tässä yksi pääasioista oikeastaan on tämä mentorointi. Sulla on myös kokemuksia mentoroinnista tai mentoroitavana olemisesta. No erityisesti mentoroinnista. Itse asiassa ihan niin kuin hiljattain hyvinkin positiivinen kokemus. Meillä on eri tasoilla organisaatioissa on nyt erityisesti viime aikoina panostettu mentorointiin. Yksi meidän Amerikan organisaation hyvinkin nuori lupaava kaveri, niin hän tarttui rohkeasti puhelimeen, tai itse asiassa se oli kyllä sähköposti, mihin hän tarttui, mutta kuitenkin, ja kysyi, että haluaisinko mä olla hänen mentorinsa, ja siellä oli hirveä kuhina sitten syntyi siitä, että miten se uskaltaa tuommoista kysyä, mutta sitten mä suostuin siihen, ja nyt mä oon ollut tämän 25-vuotiaan amerikkalaisen meidän lupaavan nuoren liiderin mentorina ja se on niin tosi hauskaa, miten paljon siitä itse oppii, koska siis kyllä niin kuin isoissa organisaatioissa, meilläkin on 12 000 ihmistä tässä talossa, niin se on äärettömän suuri vaara, että johto kuvittelee, että miten syvälle asiat on mennyt organisaatiossa tai miten ne on ymmärretty tai muuta. Useimmiten siis johto pelaa organisaatiossa erilaista laatikkoleikkiä, joka pyörii siellä niin kuin organisaation 2, 3, 4 ylätasolla, mutta sitten siellä niin kuin syvissä riveissä, jotka todella tekee nämä asiat, niin ei useinkaan muutu yhtään mitään. Niin se on kyllä todella terveellistä siis puhua suoraan näiden ihmisten kanssa ja kysyä, että oletko kuullut tästä, mitä mieltä sä oot tästä, onko tämä sun mielestä hyvä vai huono juttu. Mä oon oppinut tosi paljon siitä. Miten se konkreettisesti sitten tapahtuu tämmöinen mentorointi tämmöisen niin kuin, kaukana olevan ihmisen kanssa? Onko se sähköpostittelu, soittelua, face to face? Me käytetään meidän tietoverkkoa puheluihin, siis videopuheluihin. Että nämä modernit
työvälineet on semmoisia, että se on yhdellä klikkauksella saa. No kenenkään vastuulla näitä johtajia on sitten kasvattaa ja tukea tätä nimenomaan tämmöistä arvopohjaista johtajuutta? Onko se koulun tehtävä vai kolmannen sektorin vai? Mä sanoisin ihan ensimmäiseksi vastuu on kodeilla ja vanhemmilla. Mun mielestä siis yksi Suomen suurimpia vaaroja ja länsimaisen yhteiskunnan suurimpia vaaroja on se, että tämmöinen ihan perusasioiden opettaminen ja kasvattaminen, niin ajatellaan, että se jotenkin voitaisiin ulkoistaa kodista yhteiskunnalle. Totta kai koulumerkitys on äärettömän tärkeä siinä, mutta ei vanhemmat voi vetäytyä siitä vastuusta. Totta kai koulujärjestelmän merkitys on suuri ja sitä voidaan varmaan vielä parantaa, mutta kyllä se kuitenkin tosiasia on se, että kyllähän se varsinainen oppi tulee sitten siellä töissä ja työtä tekemällä. Tässä seminaarissa nyt tullaan käymään tämmöisiä pyöreän pöydän keskusteluja 10 eri aiheista, jotka olet nähnyt. Onko näistä aiheista joku erityinen, joka puhuttelee? Ehkä kaikkein eniten niistä puhuttelee nimenomaan tämä palautteen antaminen ja vastaanottaminen. Se on vaikeimpia asioita maailmassa ja johtajuudessa. Siis kahdella tavalla. Toisaalta siis positiivisen palautteen antaminen jotenkin on monelle sekin on yllättävän vaikeaa, että sitä ei vaan tule niin kuin ajatelleeksi, että nyt kannattaisi sanoa, että toi hoidettiin hyvin. Mutta sitten vielä vaikeampaa on se, että millä tavalla annetaan negatiivista palautetta, jotta se tulee vastaanotettua oikein. No tästä kohta seminaarin osallistujat siirtyvät näihin ryhmiin jakamaan kokemuksia ja ajatuksia näistä 10 aiheesta johtajuuteen liittyen, niin minkälaisen ohjeen heillä nyt halusit tässä sanoa, jotta saataisiin konkreettisia tuloksia aikaan? Kyllä kun mä katson niitä aiheita, niin kyllä mä kehottaisin käymään hyvin maanläheisiä keskusteluja siitä, että mitä se niin kuin käytännön esimerkkien kautta, esimerkkinä nyt vaikka tämä palautteen antaminen, suurin oppi, mitä mä oon itse siitä saanut vuosien varrella, on se, että negatiivinen palaute pitää kohdistaa, sitä ei pidä henkilöidä tai tehdä henkilökohtaiseksi, sanoa, että sinä teit tuon asian huonosti. Eli ei pidä kritisoida henkilöä eikä jotain tiettyä käyttäytymistä, vaan kritisoida käyttäytymisen seurauksia. Ja sitä kautta päästä niin kuin sen asian ympäri. Ja nyt esimerkiksi näissä ryhmätöissä, niin jos esimerkiksi tämä tulee esille, niin kyllä menisi ihan konkreettisiin käytännön harjoittelutilanteisiin, että miten annetaan negatiivista palautetta sillä tavalla, että siitä ei synny tunteikasta puolustelevaa vastareaktiota. Kiitoksia. Kiitos.